No heippa kaikille. On tämänpäiväisen korttitulkinnan aika ja lähdetään liikkeelle. Korkein voima, valo, rakkaus. Kiitos viestistä tähän hetkeen meille kaikille korkeimmaksi parhaaksi. Korkeimman aikalinjan saavuttamiseksi, opastukseksi, ohjaukseksi, neuvoksi, iloksi, valoksi ja rakkaudeksi. Kiitos, kiitos, kiitos. Infinite abundance. Abundance is pouring into your life. Runsaus. Päättymätön, kaunis, loppumaton universumin runsaus. Ja sitä kohti. Ota ensimmäinen askeleesi. Begin now. Aloita nyt. Matka kohti tätä runsautta. Take your first step. Joo, ja sit siellä matkalla tulee näitä esteitä. Se kuuluu asiaan. Mutta you can overcome anything. Eli muista, että sä pystyt pääseen yli mistä tahansa. Nämä esteet kuuluu siihen runsauden matkaa. Meillä taisi olla eilen just puhetta siitä, että yleensä se onkin, että siellä, miten mä voisin sanoa, tai kun näille asioille ei oikein välttämättä löydy oikeita sanoja, mutta mä käytin eilen jotenkin sitä, että mitä korkeammaksi se sun värähtelytaajuus nousee, niin sitä isompi se ikään kuin se varjokin on, jonka sä kohtaat. Eli ajatellaan usein niin, että henkinen polku, sit kun sä astut henkiselle polulle esimerkiksi, ja se sun energia, sun lähettämä signaali, se energiataajuus, kun se nousee korkeampi värähteiseksi, niin usein kun ajatellaan niin, että elämä muuttuu ja se on pelkkää iloa ja tanssia ja sitten sen jälkeen ei ole vaikeuksia. Itse asiassa ne oppiläksyt vaan, ne vaan kovenee, jos tätä sanaa nyt voi käyttää. Mutta se on huikea matka. Ja silloin kun sulla on se henkinen tietoisuus, kun sulla on se sun valo, kun sulla on se sun rakkaus, mikä on sen henkisen polun myötä tullut, niin se siitä on apua, että sä pystyt silloin suhtautumaan hyvin, hyvin tietoisella tavalla näihin esteisiin. Eli kaikki muuttuu kyllä sillä tavalla sen myötä. Näkökulma muuttuu myös korkeammaksi. Voi katsoa niin kuin sellaisesta näkökulmasta käsin niitä asioita ja nähdä jokaisessa esteessäkin sen tarkoituksen, sen merkityksen, sen parantavan voiman ja sen kuinka jokainen estekin on kaunis. Ja siellä on se totuuden miekka siellä kivessä. Se on se, joka auttaa tässä asiassa. Sitten otetaan tarot pakasta vielä lisäselvennystä. Mistä tässä on kyse?
Sauvojen kymppi. Tämä liittyy tähän begin now, eli aloitan nyt. Tämä on jonkinlaisen uuden alun aika. Ja sitten siellä on vielä miekkojen kakkonen, joka kertoo, että jollakulla saattaa olla kyseessä ihan tavallaan niin kuin tien risteys, valintatilanne. Mutta katsotaan eteenpäin. Eli tämä hetki. Miekkojen vitonen. Siellä näkyy se este. Menneisyys. Lanttien vitonen. Siellä on jonkinlaisia pelkoja. No, katsotaan eteenpäin. Sitten tulevaisuus. Miekkojen kuningas. Ja hänellä on nyt se totuuden miekka siinä hyppysissä. Se miekka, josta oli juuri puhetta. Eli tulevaisuus näyttää ihanalta. Sitten fokus. Ylipappi. Onpa muuten kaunis kuva tässä kortissa. Tosi kaunis. Lähestymistapa. No siellä on se runsaus. Infinite abundance. Lanttien ysi. Ja oppiläksy. Ylipapitar. Nyt meillä on täällä ylipappi ja ylipapitar. Vau. Wow. Mä teen niin, että mä otan neuvon. Lisätietoa tähän, kun meillä oli täällä lanttien ja miekkojen vitonen, niin ennen kuin jatketaan, niin mä otan tälle energialle, vai otetaas me tästä pakasta? Kuulostellaanpa hetki. Pieni hetki. Joo. Kyllä se on tää pakka. Joo. Elikkä hetkinen, näettekö te nyt, kun mä sekoitan? Kun tässä on jo nämä kortit pöydällä, niin ne vie tilaa. Tämän miekkojen vitosen neuvohan on se, että seiso sen sun oman totuuden takana. Jos siellä on jonkinlaista epäreilua toimintaa, epäreilua toisen ihmisen toimintaa, hallintaa, tai joku petos jopa voi olla, mutta jonkinlainen epäeettinen tilanne siellä näkyy, jonkinlainen konflikti. Ja sitten siihen liittyy tämä lanttien vitonen. Jotenkin, että siellä tämmöinen konfliktitilanne, joku epäreilu tilanne saa sitten siellä jonkun huolestumaan. Mutta tosiaan, niin kuin sanottu, niin tulevaisuus näyttää hyvältä ja tässä on paljon neuvoja. Mutta otetaan nyt vielä tähän miekkojen vitoseen ja mä otan itse asiassa tarot vakastakin sit vielä. Otetaan tästä yksi kortti. Rauha. Se on se meidän neuvo. Se rauha. Katsotaan, saadaanko me tietoa tästä energiasta, että mikä on tämän epäeettisen asian takana. Neuvoa, opastusta.
neuvoa opastusta tälle miekkojen vitoselle, mistä tässä on kyse. Lanttien kymppi. Runsaus. Nyt sieltä tulikin aika monta. Tässä on liikaa. Joo. Neuvoja ja opastusta tähän miekkojen vitosen energiaan. Kiitos. Maljojen ritari. Kiitos, kiitos, kiitos. Toi jäi tohon. Nää kaksi. Kolme, anteeksi. Elikkä miekkojen nelonen. Maljojen lähetti. Ja tuomio. No niin, nämä riittää. Sitten siellä on vielä pakan pohjalla oma voima. Mutta mä käännän nyt kameraa ja sitten lähdetään katsomaan tätä läpi. No niin. Täällä on jonkun ihanan teidän runsauden vastaanottamisesta asiaa. Ja Infinite Abundance. Universumin päättymätön, loppumaton runsaus. On sulle tarjolla ja se on meille tarjolla. Ja niin kuin tässä sanotaan, tässä tuli mieleen se, että se virtaa meidän elämään, jos me annetaan sen virrata. Eli sen runsauden vastaanottaminen on eri asia kuin sen pyynnön esittäminen. Mitä ikinä me manifestoidaan, niin me osataan kyllä pyytää. Se tapahtuu meillä niin kuin automaattisesti jopa, kun me toivotaan asioita meidän elämään. Mutta nyt täällä on runsauden vastaanottamisesta nimenomaan kyse. Koska täällä näkyy vielä menneisyydessä ja tässä hetkessä, niin lanttien vitosena huoli itsensä ja asioiden kyseenalaistaminen, itsevarmuuden puute, huoli jonkinlaisten asioiden menettämisestä ja sitten täällä näkyy miekkojen vitosena jonkinlaista esimerkiksi toisen ihmisen hallintaa, epäreilua, jollain tavalla epäreilua konfliktia. Tämä voi tarkoittaa jopa sitä, että joku voittaa petoksella toisen. Jotakin epäeettistä, mutta joka tapauksessa tässä on sellaisesta tilanteesta kyse, että jotkut tai jokin taho saattaa olla eri mieltä sun totuudesta. Ja jos se sun oma totuus aiheuttaa jonkinlaisen konfliktin, niin tämän kortin neuvo on aina se, että seiso silti sen sun oman totuuden takana. Sinä ansaitset. Ja tästä tulee nyt tästä olotilasta plus sitten tästä pakan pohjan sauvojen kympistä, joka tarkoittaa sitä, että joku on ottanut
liikaa jollain tavalla taakkaa kantaakseen. Tämä tarkoittaa tämä sauvojen kymppi isoa taakkaa, jotakin taakkaa, joka on jonkun harteilla. Se voi olla mitä tahansa. Se voi olla tämä tämänhetkinen maailman tilanne, se voi olla jokin asia sun henkilökohtaisessa elämässä, mutta tämän kortin merkitys on se, että tämä taakka on aika laskea alas. Ja koska tämä on sauvojen kymppi, niin se tarkoittaa sitä, että nyt on tämän ajan loppu. Eli tämä tilanne ei ikään kuin voi enää mennä pahemmaksi, vaan se on tullut siihen pisteeseen, että nyt tämä taakka olisi aika laskea alas. Ja mulla tulee tästä nyt, mä sanon senkin, koska tässä tulee kollektiivisesti nyt tähän aikaan meille myös iso viesti. Jälleen kerran siitä meidän uskosta. Me ei saada, me ei voida menettää meidän uskoa. Me nähdään kaikenlaisia viestejä, me nähdään erilaista viestintää erilaisilla kanavilla, me nähdään sellaistakin viestintää, joka ei missään nimessä nosta meidän energiatasoja. Ja koettiin me tällaisia hetkiä sitten meidän henkilökohtaisessa elämässä joltain taholta tai sitten kollektiivisesti, että se tämänhetkinen tilanne jollain lailla laskee ja tämä huoli pääsee sinne tulemaan. Oli tämä epäreilu tilanne nyt mikä tahansa sulla. Niin meillä on tosi iso vastuu itsellä siitä, että minkälaisia viestejä me kuunnellaan, keiden sanoihin me uskotaan, keiden sanat, viestit, tieto me päästetään siihen meidän energiakenttään. Eli se on ihan valtavan tärkeää tässä hetkessä, koska tulee hyvin paljon ristiriitaisia asioita meidän silmien eteen tällä hetkellä. Ja tästä omasta voimasta tässä on kyse tässä viestissä. Eli me aina luodaan se runsaus meidän elämään sillä meidän omalla energialla. Me luodaan meidän todellisuus jopa niin pitkälle, että kun me oikeasti sisäistetään se, että me ollaan energeettisiä olentoja. Me ollaan energeettisiä olentoja, joilla on tämä fyysinen keho, jolla me pystytään toimimaan ja liikkumaan tässä ihmiskokemuksessa. Ja se, minkälaista energiaa me päästetään siihen meidän energiakenttään, niin meillä on täysi oikeus ensinnäkin luoda rajat. Jokaisella meistä on omalla tahollaan, myös sillä taholla, jolle me niitä rajoja luodaan, niin silläkin taholla on mahdollisuus luoda oma runsas elämä sillä tavalla kuin hän haluaa. Ja sama koskee meitä. Ja me kaikki saadaan tehdä se omilla ehdoillamme. Ja sieltä tulee se meidän oman arvon tunto. Sieltä tulee se, täällähän oli meillä tämä voimakortti. Sieltä tulee se se meidän rakkaus. Sieltä meidän omasta voimasta käsin. Eli jokainen meidän ajatus, jokainen meidän vastaanottama sana, jokainen meidän vastaanottama energia
tulee mukaan siihen meidän energiakenttään sillä tavalla, kun me se tieto vastaanotetaan. Eli jos me koetaan esimerkiksi epäreiluja tilanteita meidän elämässä, niin se on vaan meistä itsestä kiinni, että kuinka nopeasti me pystytään muuntamaan se vastaanotettu epäreilu tilanne valoksi. Ja sehän on sitten taas se meidän oma sisäinen työ, joka me tehdään siinä kohtaa. Mutta tätä pommitusta tulee nyt tosi monelta taholta. Ja sellaista jopa niin kuin tuskastumista asioiden etenemisestä, tapahtumista, tilanteista on havaittavissa tällä hetkellä. Ja sen vuoksi se meidän oman voiman merkitys kasvaa tässä hetkessä. Ja se on ihanaa, koska me ollaan nyt opettelemassa sitä asiaa. Tämä on valtavan huikea, upea oppimatka meille. Sille, että me opitaan asettamaan rajat, mitä me ei hyväksytä ja mitä me hyväksytään. Ja me saadaan ja meillä on täysi vapaus tehdä se meidän omalla tavalla. Ja me ollaan vapaita. Me ollaan vapaita ja me on totuttu usein siihen, että sieltä meidän ulkopuolelta mukamas joku muu ulkopuolinen taho on parempi kertomaan meille, että minkälaisia ihmisiä me ollaan tai mikä on niin kuin meille hyväksi. Mutta se ei ole totta. Eli sellainen nyrkkisääntö mulla tulee taas sanottavaksi tässä, että sellainen viestintä, sellaiset olosuhteet, sellaiset ihmiset, jotka ei kannusta sua sun omaan voimaan astumisessa, niin niissä on mun käsityksen mukaan, tämä on mun tietoisuuden tapa katsoa tätä asiaa, niissä on silloin jotain muuta takana. Ja yleensä se on toisen ihmisen hallinta ja kontrollointi, joka näkyy tässä miekkojen vitosessa. Sen takia mä tästä puhun. Eli sellaista meidän ei tarvi sietää. Ja silloin kun me ymmärretään se, että kuinka voimakkaita me ollaan, kuinka upeita valoja jokainen meistä on, me saavutetaan se energia, joka on valmis myös vastaanottamaan runsautta. Niin kauan kun me ollaan sellaisessa olotilassa itsemme kanssa, niin kuin tässä oli tässä lanttien vitosessa, niin oli sellainen niin kuin itsevarmuuden puute itsestä. Niin kauan kun me ollaan sellaisessa olotilassa, niin me luullaan, että me ollaan riippuvaisia muista, muiden mielipiteistä, muiden ohjeistuksista, mutta ei. Ja tämä on sitä, tämä koko viesti. Se runsauden vastaanottaminen onnistuu silloin, se tuli täällä lanttien kymppinä selvennykseksi tälle. Se runsauden vastaanottaminen onnistuu silloin, kun me ymmärretään, että kuinka kauniille ja upeille asioille me voidaan aueta itse. Kuinka upeiden asioiden arvoisia me olemme. Ja silloin me voimaannutaan. Sinä ansaitset parasta. Sinä ansaitset runsautta. Ja sit meillä on täällä tää, että ota ensimmäinen askel kohti tällaista ajattelutapaa.
Vakan pohjalla sauvojen kympin lisäksi oli miekkojen kakkonen. Ja se kertoo tienristeyksestä siitä, että nyt on aika puntaroida. Hänellä on siellä toisessa kädessä tai molemmissa käsissä siis miekat. Ja ihan kuin hänellä olisi niin kuin toiselle miekalle peukku ylös ja toiselle miekalle peukku alas. Ja kuten sanottu, niin kaikki riippuu meistä itsestä. Ja se on niin helppoa, että me voidaan ainoastaan oikeasti tehdä se valinta, niin kuin tämä miekkojen kakkonen kertoo. Minkälaista informaatiota, minkälaista energiaa, minkälaisia olosuhteita me halutaan ottaa vastaan. Ja siinä on sellainen homma, että silloin, tämä tulee vielä tässä mieleen, eli se voi tehdä osaksi tästä vaikeaa, koska silloin kun me astutaan siihen omaan voimaan, mikä meillä oikeasti on kaikilla käytössä, niin kukaan muu ei ikään kuin ole enää myöskään velvollinen ikään kuin johdattamaan meitä sinne selvemmille vesille. Se on osa sitä omaa voimaa. Ja silloin meidän täytyy uskaltaa ja löytää se uskallus ja rohkeus itsestämme astua tähän asemaan. Ja silloin kun me ollaan siinä energiassa, silloin me pystytään auttamaan myös muita. Ja muiden auttamisesta tulee tässä kohtaa mieleen se, että puhuin eiliselläkin videolla tästä Lapsen valo ry:stä. Eli Lapsen valo ry:n ensimmäinen tapahtuma 11 lapselle toteutuu, kun valo tulee Pohjolasta ja Lapsen valo ry saa yhdessä 111 jäsentä tähän Lapsen valo ry:hyn mukaan. Ja tässä alhaalla kuvausosiossa löytyy linkki. Sieltä voit tutustua tämän yhdistyksen toimintaan, perustajajäseniin ja kaikkeen. Ja sitten sieltä löytyy myös linkki, jota kautta pääsee mukaan tähän hyvän tekemiseen. Lapsissa on meidän tulevaisuus. Ja sitten jatketaan. Eli tänne mä selvensin tätä energiaa, lisää neuvoja. Sieltä tuli tämä meidän runsauden kortti neuvoksi, eli ole valmis vastaanottamaan tätä runsautta, jota tämä lanttien kymppi edustaa. Tämä on runsautta kaikilla elämän osa-alueilla. Tämä tarkoittaa kotia, perhettä, vakaata perustaa, hyvinvointia. Ja tämä tarkoittaa myös maaliin saapumista. Sä saavutat kaiken, mitä sä haluat. Sä saavutat sun unelmat. Me saavutetaan yhdessä myös meidän unelma. Siitä tulevaisuudesta me ei saada missään nimessä menettää meidän uskoa siitä. Me saavutetaan se. Voi olla, että sä oot tehnyt pitkään ja paljon. Se näkyy tässä kortissa ja sitten se näkyy tässä sauvojen kympissä. Voi olla, että sä oot jonkin asian eteen tekemään. Oot valmis tekemään paljon ja sä oot jo tehnyt tosi paljon. Ja silloin kun sä saavut tähän maaliin ja kun me saavutaan yhdessä tähän maaliin, niin huh, kuinka viisaita me ollaan silloin. Me opitaan tällä matkalla niin paljon meistä itsestä. Me tullaan näkemään ne varjot meidän ympärillä. Me ymmärretään ja nähdään ikään kuin ihmisten oikeat puolet. Se varjo paljastuu tällä hetkellä ihmisissä. Heidän oman käytöksensä ja omien tekojensa kautta. Ja silloin
kun me päästään tähän maaliin lopulta, niin me tullaan rakentamaan jotain tosi suurta ja tärkeää. Ja sen jälkeen tuli Maljojen ritari, joka kertoo siitä, että on hyvä tässä hetkessä sun saada sun tunne-elämä ja sun oma sydänkeskus tasapainoon. Se on tämän kortin neuvo. Sun tunteet ja sun sydänkeskus tasapainoon, jotta se voi toteutua se, että rakkaus voi virrata sinulle. Ja samaa aikaa se rakkaus voi virrata sun kautta myös muille. Ja se vaatii tämän. Sen oman työn, oman itsensä kanssa. Ja sen oman voiman keräämisen, sen oman voiman haltuunoton. Tämä kertoo hyvästä paranemistyön tekemisestä. Tämä on paranemista, tämä on taukoa, rentoutumista, meditointia, unta. Kaikkea sellaista ihanaa, joka saa sinut voimaantumaan. Keskity siihen. Oli ne sit ystäviä, mitä ikinä ne onkaan siinä sun ympärillä ne asiat, jotka sua voimaannuttaa niin, että sä pääset nousemaan siihen sun omaan voimaan. Sanon vielä tähän perään, että meillä, jos et ole vielä mukana, Valo tulee Pohjolasta -nimisessä yksityisessä Facebook-ryhmässä, niin tuu ihmeessä mukaan sinne. Se on tosi ihana, voimaannuttava ryhmä. Eli muista ja tiedä se, että sä et myöskään ole yksin. Me ei olla yksin tässä tilanteessa. Meillä on toisemme. Ja sitä kautta, kun sä teet sen paranemistyön, niin sä pääset pikkuhiljaa tähän Maljojen lähetin energiaan. Tämä voi tarkoittaa jopa, jos täällä on ollut tällainen konfliktitilanne nyt jonkun tahon kanssa, niin yksi, mitä tämä Maljojen lähetti edustaa, on anteeksi pyyntö. Eli anteeksi pyynnön taito on tärkeä myöskin tässä hetkessä. Se on tärkeä. Ja totta kai myös anteeksi antaminen. Anteeksi pyytäminen ja anteeksi antaminen. Mutta sekään ei tarkoita sitä. Anteeksi antaminen ei tarkoita sitä, että meidän täytyisi olla tekemisissä sen tahon kanssa, joka on toiminut väärin meitä kohtaan. Vaan se riittää. Riippuu tietenkin siitä tilanteesta, missä on kyse, mutta se riittää, että me annetaan anteeksi energeettisellä tasolla, että me nähdään jokaisessa tilanteessa, jokaisessa varjossa, kaikessa mitä meidän ympärillä on, niin myös se, sen kaiken kauneus, sen kaiken korkeampi tarkoitus. Ja sieltä me päästäänkin tähän tuomiokorttiin, koska sitten sieltä tuli vielä asioiden katsominen korkeammasta näkökulmasta. Asioiden katsominen eri näkökulmasta. Asioiden syvemmin tutkiminen. Ja se voi johtaa siihen, että jos me koetaan tätä konfliktia, tämä on vähän niin kuin jollain lailla jatkumoa jopa sille eiliselle viestille. Mutta tämä kertoo myös eri reitin, uuden reitin suunnittelusta ja lopullisten päätösten tekemisestä. Eli silloin, jos me koetaan sitä konfliktia siinä meidän edessä, niin se ei tarkoita luovuttamista, jos me lähdetäänkin suunnittelemaan eri reittiä. Mutta joka tapauksessa se uusi reitti on se oman voiman kerääminen, se oma uni,
oma meditointi, oma paranemistyö. Ja tämän kaiken jälkeen voi tapahtua tämä uudelleen syntymä. Ja siinä kohtaa me joudutaan niitä irtipäästöjäkin tekemään. Eli tuomiokortti tarkoittaa myös sitä, että silloin päästetään irti niistä asioista, jotka ei enää sovi uuteen tulevaisuuteen. Tai sitten siihen meidän nykyiseen. Ja monella, koska tämä tarkoittaa myös oppiläksyä, niin monella on sellainen tilanne tällä hetkellä, että he kokee samankaltaisia tilanteita. Voi olla, että jopa tästä elämästä, mutta sitten ainakin sieltä entisistä, niin sanotuista entisistä elämistä, oppiläksyjä, joiden teemana nyt tässä tulkinnassa on juurikin se omaa voimaan astuminen, koska siellä on meillä vielä lanttien ysi. Se on nimenomaan se kortti, kun sä oot omassa voimassa. Sä seisot kahdella omalla jalalla ilman sitä kiinnikettä siihen ulkopuoliseen maailmaan niin, että se pystyisi tuomaan sulle sitä onnea. Niin tällaisesta oppiläksystä tässä on kyse, koska tuomiokortti tarkoittaa oppiläksyjä. Ja sitten meillä oli lisäksi täällä vielä tämä rauha. Ja rauha saavutetaan silloin, kun me ollaan vapaita kaikista kiinnikkeistä. Ja rauha me saavutetaan silloin, kun me saavutetaan ihan radikaali hyväksyntä. Me hyväksytään asiat. Me hyväksytään se, että jos tämä konfliktin tai mielipahan aiheuttama taho ei ole valmis esimerkiksi selvittämään asioita, me hyväksytään se ja me katsotaan tätä tahoa rakkaudesta käsin. Ja silloin me saadaan tämä rauha, hiljainen mieli, onnellinen, rakkaudellinen sydän ja sydänkeskus. Ja sielun tyytyväinen olotila. Ja matka kohti tätä rauhaa kulkee tällaisen ihan radikaalin hyväksynnän kautta. Eli tämä sivuuttaa paljolti sitä eilistä viestiä, jossa näkyy se, että joku on niin kuin jonkinlaista muuria vasten koittanut. Hän on niin kuin koittanut päästä läpi siitä muurista, mutta se on vienyt voimat. Ja siihen auttaa radikaali hyväksyntä. Ja sitten seuraavaksi tämä miekkojen kuningas tekee tulevaisuuden suunnitelmia. Nyt kun hän on tehnyt sen paranemistyön, hän tekee tulevaisuuden suunnitelmia. Hän ilmentää kaikin tavoin sitä omaa totuutta. Ja miekkojen vitosessa oli jo se neuvo, että vaikka se sun oma totuus aiheuttaisi konfliktin, niin älä kadota sitä sun valoa. Seiso sen takana, minkä sä tiedät olevan sulle totta. Sinusta löytyy se tieto, minkälaista informaatiota sä otat vastaan, minkä sä koet sulle resonoivaksi. Mutta me koetaan niin, mä joudun sanoon tämän tälleen huonosti, mutta kun tämä on totuus. Me koetaan niin valtavan älykästäkin manipulointia meidän elämässä. Ja tässä hetkessä se korostuu, joka tarkoittaa sitä myös
kaikin tavoin meitä ympäröivässä maailmassa, yksilötasolla plus sit kollektiivisesti. Ja tällä hetkellä me opetellaan sitä, että me opetellaan erottaan, mikä on totta. Elikkä sanoillakaan, jos me niin kun, siis sanoilla ei oikeasti ole merkitystä, sanoja pystyy vääristelemään, tarinoita pystyy vääristelemään, asioita voi tuoda ilmi vaan yhdeltä näkökannalta käsin, eikö vaan? Eli kyse on siitä, että me ei enää uskottaisi edes niitä sanoja, vaan ihan kaikessa, vaikka ne ulkoiset puitteet näyttäisi mitä tahansa, vaikka olisi mitä tieteellisiä tutkimuksia, mitä sanoja, mitä tahansa, ja vaikka ne tulisi minkälaisesta lähteestä tahansa, niin nyt peräänkuulutetaan sitä meidän omaa harkintakykyä. Se on ihan valtavan tärkeää tässä hetkessä. Me saadaan näitä opetuksia nyt jatkuvasti. Me saadaan näitä meidän yksilötasolla ja sitten me koetaan tätä myös. Niin kun siellä on se mikro ja makro joka hetkessä meillä menossa. Ja sitten meillä on fokuspaikalla ylipappi. Ja tämä kertoo käänteisessä merkityksessä semmoisesta niin kuin kapinallisuudesta. Ja mä katson sen niin, että jos siellä nyt on ollut niitä ulkoisia tahoja, niitä jollain lailla manipuloivia tahoja esimerkiksi, niin että me uskalletaan olla sitten niitä kapinallisiakin. Eli meidän ei oikeasti tarvitse suostua, eikä, niin kuin miten mä sanoisin, hyväksyä siihen meidän energiakenttään mitään sellaista, mitä me ei haluta. Tämä kertoo myös syvästä sitoutumisesta niihin omiin unelmiin, omiin päämääriin, omiin rakkaisiin ihmissuhteisiin. Ja sitten tämä kertoo myös siitä, tämä kuva mulle, että näistä vanhoista rakenteista, koska niitä tarkoittaa myös ylipappi. Eli me on totuttu nimenomaan tämä, mitä mä sanoin, niin me on totuttu siihen, että meillä on niitä, joita katsotaan ylöspäin. Meillä on niitä, joilla on erikoistietoutta. Meillä on niitä, joiden ikään kuin ilmituomat asiat me otetaan ihan kuin sulaa vettä vaan niin kuin läpi. Eli tällainen ajattelutapa on, sen on jotenkin niin kuin aika astua sivuun ihan totaalisesti, koska sitä kautta me löydetään se meidän oma voima. Se on meissä kaikissa. Tämä kertoo ryhmän tai joukon johtajista, guruista, opettajista, henkisistä johtajista. Tämä tarkoittaa myös pappia. Tämä voi tarkoittaa mitä tahansa. Siis tämä voi olla johtaja töissä, yhteiskunnassa, missä tahansa. Yhteiskunnan normit, yhteiskunnan organisointi, semmoinen perinteinen niin kuin ryhmäkuri. Siihenhän me on totuttu. Ja sitten jos me kohdataan tällaista, niin heillä on ne omat syynsä luoda esimerkiksi jonkinlaista ryhmäkuria. Ja me voidaan aina kyseenalaistaa näitäkin. Ja onneksi ja tai onnellisessa tapauksessa niin me saadaan silloin myös vastauksia siihen, että miksi näin. Eli jos me hyväksytään asioita, niin me voidaan aina kyseenalaistaa ne. Ja sitten, sen jälkeen kun me on kyseenalaistettu ne asiat, niin me voidaan valita toisin. Silloin me tiedetään, ja me ainakin annetaan niin kuin itsellemme mahdollisuus kyseenalaistaa. Me voidaan luottaa siihen meidän omaan valtavan viisaaseen energiakenttään, siihen meidän omaan valtavan viisaaseen suunnistusjärjestelmään, joka meidän tietoisuudessa ja meidän omassa energiakentässä meille on käytössä. Ja sitä kautta me päästään luovimaan tällaisten asioiden läpi. Mutta niin, että me ei
keneltäkään. Mä aina sanon, että älkää ottako mitään vastaan. Ja tämä koskee myös tätä kanavaa ja minua. Älkää ottako mitään vastaan ilman, että te tunnustelette sitä siellä omassa energiakentässä. Se sama pätee meihin kaikki. Ja jotkut meistä on vaan ainoastaan äänekkäämpiä, niin kuin tuomaan näitä omia ja omasta tietoisuudesta käsin tulleita viestejä ja tietoutta ja muuta ilmi. Mutta sekään ei tarkoita sitä, että kenenkään totuus olisi ainoa oikea. Ei missään nimessä, koska me mennään kaikki aina eri todellisuuksissa. Me mennään eri aikalinjoilla. Meistä jokainen luo sen meidän oman todellisuuden. Mutta sitten silloin, mä oon huomannut sen, että silloin kun joku asia resonoi, joku ihminen resonoi, mä tunnistan sen, niin omalla kohdalla niin, voi vitsi, että mä haluan kuunnella sellaista kanavaa ja sellaista ihmistä, joka voimaannuttaa mua. Ja se on mahtavaa. Se on aivan huikeeta. Eli mä esimerkiksi katsoin tänään Valon kanava, Valo-niminen kanava, Jyrki Pykäri, hänen tämänpäiväinen video. Voi vitsi, mikä energia sieltä tuli. Et jouluun mennessä kaikki on hyvin. Ja tätä mä rakastan. Ja mä otan sen upean uskoa ja toivoa luovan viestin. Ja mä pidän sitä niin hyvänä tässä mun energiakentässä. Se voimaannuttaa mua. Se nostattaa mua. Se on se juttu. Ja nämä on ihania viestejä tällaiset. Ihania tietoja. Ja sittenkin, tästäkin huolimatta, me luodaan se meidän oma todellisuus. Eli nyt jos puhutaan tästä videosta, minkä mä just kerroin, että mä oon kattonut, niin mä voin tämänkin videon ottaa kahdella eri tavalla. Mä voin ottaa sen niin, että ihana viesti, mä saan tästä voimaa. Kiitos, kiitos, kiitos tälle kanavalle ja tälle ihmiselle tästä viestistä. Sitten mä voin ottaa sen niin, että mä kuuntelen tai katselen sitä viestiä niin, että mitä sinäkin siellä tiedät mitä sä siellä luulet länkyttävässä, että mistä sä tämmöistä tietoa oot saanut. Eli tässä on hyvä esimerkki siitä, että meillä on kumminkin aina se valinta, että vaikka me saatais kuinka hyvä viesti, niin me voidaan suhtautua siihen joko näin, tai kaikki on aina kiinni siitä meidän omasta energiasta. Miten me otetaan mikäkin asia vastaan? Tai sitten me voidaan katkeroitua ja olla vihaisia, jos joku asia ei olekaan toteutunut, mitä joku on sanonut. Tai sitten me voidaan ajatella, että aivan, että siellä on siellä energiakentässä muuttunut jokin asia. Ja nyt tähän korkeamman näkökulman otettuani tähän asiaan, niin siellä on tapahtunutkin jotain sellaista, että joku toinen ratkaisu onkin ollut meille parempi ja meidän korkeimmaksi parhaaksi, eks vaan? Eli aina ja kaikessa on kyse vaan meidän omasta näkökulmasta. Ja me voidaan itse päättää, miten me mikäkin viesti otetaan vastaan. Mutta tämä vaatii ihan valtavan suurta tietoisuutta siitä viisaudesta, joka meissä itsessä on. Katsotaan niitä videoita, niitä viestejä, jotka voimaannuttaa meitä. Me huomataan kyllä, jos siellä on jotain muuta takana. Se ei tule välttämättä niin suoranaisesti, mutta se tulee jonkinlaisena energiana. Niin luotetaan siihen. Ja ollaan näitä lanttien ysin itsevarmoja. Tämä on itsevarmuuden kortti. Tämä
energia on pystyvä. Tämä energia on vakaa. Tässä kortissa on runsaus, hyvinvointi, menestys, vapaus, rikkaus. Siinä on vapaus, koska siinä ei ole huolia. Hän on hyvinvoiva. Ja se on runsautta. Mitä ikinä se runsaus sulla tarkoittaakaan? Sehän tarkoittaa ilosta mieltä ja rakkautta. Eikö vaan? Yksinkertaisimmillaan. Sitten on eri asia, että mitkä on niitä asioita, jotka sulle tuo sitä. Ja sekin riippuu vaan meistä itsestä. Eli lähestymistapa paikalla on tämä energia. Muista se, että sä oot pystyvä, sä oot vakaa, sä oot voimakas, sä oot upea valo. Ja sä pystyt mihin tahansa. Ja me pystytään yhdessä mihin tahansa. Me päästään mistä vaan esteistä yli. Ja oppi läksy, oma intuitio. Yli papitar. Meitä johdatetaan meidän intuition kautta nyt tässä hetkessä. Tämä tarkoittaa myös asioiden paljastumista, asioiden valoon tuomista. Sellaisten asioiden, jotka on olleet piilossa. Niin, että niissä on ollut ja on jotain salaisuuksien kaltaista mukana. Ja ne asiat tulee valoon nyt. Ja ne tulee, se on kaikki on niin kuin tätä tämän ylipapittaren kortin merkitystä, mutta nyt meille näytetään niitä. Me saadaan opetella tätä meidän oman intuition, lainausmerkeissä intuition käyttöä nyt meidän henkilökohtaisessa elämässä ja sitten kollektiivina. Jotta me luotettaisiin siihen täysin. Ylipapitar luottaa intuitionsa täysin. Eli hänen edessään ei pysty pukemaan ikään kuin manipulointia kauniiksi sanoiksi. Hän tunnistaa sen kyllä. Vaikka se olisi millä tahansa tavalla tuotu esiin. Hän luottaa siihen, että universumi ja rakkaus tukee häntä. Tämän kortin merkitys on you know, sinä tiedät. Kuuntele sun intuitiota. Laajene siihen sun omaan yhteyteen. Laajene siihen sun omaan huikeeseen intuitioon. Tämä on parantajan, neuvonantajan, tietäjän, äidin, tyttären, naisen meditaation kortti. Mutta se edelleen nyt ei ole sukupuolella väliä, koska meissä on kaikissa sekä feminiini että maskuliini energia. Tämä on myös kaksinaisuuden, eli valon ja pimeyden kortti. Ja se on mahtavaa saada nähdä, mitä näiden kahden, valon ja pimeyden, tämän kaksinaisuuden keskellä tapahtuu. Tämä matka, mitä me tehdään, niin tämä on aivan kertakaikkisen upea. Eli valoa kohti. Tämä viesti ei tarvi enää edes mitään korttia tähän loppuun, vaan tämä on tässä. Rauha. Radikaali hyväksyntä, vapaus kaikista kiinnikkeistä. Se on tie omaa voimaa. Aloitan nyt. Ja se on tie tähän runsauteen, joka odottaa meitä. Ja se ei itse asiassa odota, vaan se on tässä. Se on tässä. Muun muassa sillä, että meillä on toisemme. Ja se, että te olette siellä. Kiitos siitä. Kiitos, jos sä tykkäät tästä videosta. Kiitos, jos sä tilaat tämän mun kanavan. Ja ennen kaikkea, ja kaikkein eniten, kiitos. Kiitos, kiitos, että sinä olet siellä. Sinä kaunis, ihana valo ja valonkantaja. Kuullaan taas pian. Moikka!